Niin välittämätön, se on niinku leffa juttu. Jes! Näitkö ton? Mä arvasin, että tonne kävis, mä yritin suhua sit. Tai niinku mä ajattelin, että sä, mikä sun reaktio olis. Mä oon mun pipkornia tuolta katolta, Dessulla. Mä en siis täppäämään. Ai, kato chattia! Mitä? Ota toi. Mitähän tää yrittää tää viimein? Nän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 
Yes. Roger that. Roger. Roger that. Roger that. Counter-terrorist win. Target spotted. Piti ostas toi vitu MD. Vittu asti lutku. Decoys out. Vittu. Noopa jo osaa. Mikä toi Dessu Heirlo on? Eihän tässä oo mitään tossa skinissä. Vähän sen tuolla nurkissa. Hyvin vedetty. Siis mä annoin pohjaiselle kato tota sen mu... No haista vittu. Ei, älä, no. Joo. Se on nyt täällä. Ei, mä haluan pommin, me voidaan tehdä Allahu Akbar. Ungar olla ja heitä ruukkeen. Ja käär. Sverige. Saatana perkele usta. Perkele vittu. Yes, usta, usta. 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 Hei Mark, mä otan tullu uspia. Paras slate. Slate. Vittu, kun pelailin tuolla kavereiden kanssa, että on silleen tankki siellä. Sitten vähän pressi ottaa, niin kuin mä keipin sääntö. Vittu vajakki vittu oikeesti, mutta siinä on sulle savu, mistä olet sen lähtö. Good job everyone. Näin. Ui vittu. Juu, no scope hedu. Jero. Just nice. Kuulin jalanjäl... Ui! Jalanjäl... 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 Counter-terrorists win!
Nää kerkisi astu kerran, niin mä syöttää shiftin pohjaa. Jos näissä tulit kuulemaan sen yhden näissä. Yhden jalan ja siis. Saatana! Ai oliks siellä joku? No minä olin siellä, saatana! Arvasin, että se on. Vitun Lassi, saatana! Mitä? 93 vittu. Ai vittu. Miko, miksi sä oot noin paska? Tulee pelaa Monsoa samalla. Ah, niin totta. Niin minäkin. Mutta minä unohdin koko ajan. Ja siis kato, kun mulla ei ole tilaa tässä pöydällä. Mun pitää laittaa se tuohon ikkunan laudalle. Tästä on se on noin yhtään. Missä on mun puhelin? Ajatus. Herkelee. Saata. Ei. Escorting hostages. Noni, kaatuhan se. Miks helvetissä se ampu tuohon? Kuka sulla saa? Me tullaan... Joo! Vittu, en kato sinne uudestaan. No okei, katotaan. Katotaan vähän. Joo. Mulla on näitä Star Trek-aseit, vittu. Mä vaihtelen näitä, vittu. Mä vaihan näitä homoperseseksiä, vittu. Onko, vittu, mulki on noit vitun granaattei, niin mä voin vaihella niitä sunkaan, jos sä haluut, niin... Laita sun... Laita vaikka toi sun osoite, niin mä lähetän sulle postis pari, vittu. Kato, kun tää pelihän, kato... Perustuu näitten vitu skinejen ympärille ja noin Star Trekit on kaikista parhaimpia. Joten haluaisitko vaihtaa pari Star Trekkiä pariin granaattiin? Vittu! Saatana. Vittu.